Joo, kiitoksia. On pirstolinja niitä ja tosi mukava olla täällä tämmöisen hienon hankkeen äärellä. Ja kiitoksia Saijalle ja Päiville, todella mielenkiintoiset nämä esitykset ja monista asioista aivan samaa mieltä. Mä oon sen oman vähän otsikonut sen Saijan Häkni-mallin mukaisesti niitä kommenttejani. Osa niistä perustuu, meillä oli täällä Turussa 2000-luvun alussa semmoinen Kela kustansi tämmöisen perhekuntoutuskurssin. Siinä oli 13 perhettä mukana, 3 lasten kotia Turusta. Ja siinä oli, en muista ihan tarkkaan lastenlukumäärä, jotka oli sijoitettu kodin ulkopuolelle. Ja meillähän oli tavoitteena sitten jatkaa sitä Kela-kustannuksella niin, että siinä olisi ollut tämmöinen koko perhehuostaanotto tai perheen suojelu, mutta Kelalla sitten vaihtui vähän työntekijöitä siellä, päättäjiä, ja tulikin semmoinen ajatus, että ehkä ei tämä lastensuojelu olekaan Kelan asia. Että näin sille kävi, mutta se oli hieno projekti, ja joku täällä onkin varmaan, joka on ollut mukana siinä, lastenkodin työntekijät. Ja siinä oli perheterapiaa ja lastenkodin työntekijät hyvin tiiviisti mukana sitten kuntoutuskursseilla, jotka järjestettiin tuolla Yläneellä, niin tuli aina 3 kertaa viikon kurssi joka vuosi ja tämmöinen pitkä prosessi. Mutta tässä nyt muutama mun kommentti tähän, ja hienoa, että meillä on kokemusasiantuntija. Se olisi ollut iso puute, jos meillä ei olisi ollut mukana täällä, että yhä enemmän varmaan tarvitaan, että meillä olisi mukana täällä kehittämässä kokemusasiantuntija. Mistähän mä painelen? Katsotaan. Ei, tuosta painelen. Näetkö sä? Anni. Siitä mä painelen, mutta mitäs? Ei. Ei, no, tästä ainakin. Ei. No niin. Noin. Joo, eikä välttämättä tietenkään tarvikkaan, mutta siitä systeemistä, niin mä ajattelin, nämä kokemukset tosiaan perustuivat osaksi siihen projektiin, että se oli hirveän tärkeä semmoinen, että ne on ne meidän tavoitteet on konkreettiset ja ne on perusteltu ne tavoitteet ja ne on ihan semmoisella ymmärrettävällä kielellä. Meillä oli tosi paljon semmoista kummallista, perheen äiti on rikki ja kaikkia tämän tyyppisiä kirjauksia. Siellä ei ole kukaan oikeastaan ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa. Että se täytyy olla hyvin semmoista, että puhutaan asioista oikeilla nimillä, niiden nimillä ja löydetään semmoinen yhteinen ymmärrys ja käsitys asiasta. Sitten se, että on uskallettava ottaa niitä vaikeitakin asioita puheeksi. Olla avoimia ja ottaa ne, kysyä, että onko sä juonuksia, että tuntuu, että haisee viina, niin täytyy kysyä, että paljonko olet ottanut tai oletko ottanut ja kuinka paljon ja miten pärjäät nyt teidän. Ja sitten kun meidän, jos ajatellaan tätä lastensuojelua, niin siellä on perheitä, jotka on ollut paljon kontrollin alla ja siellä on paljon semmoista, että heillä on hirveän vaikea luottaa viranomaisiin. Ja tulee paljon negatiivista ja näin, niin se luottamuksen syntyminen on tosi hidasta. Mutta se on oikeasti oltava se avoimuus siinä ja rehellisyys. Et jos sitä ei ole, niin ei se oikeastaan synny. Se aina putoaa se pohja siltä yhteistyötä, jos sitä ei ole. Ja mä ajattelin itse, että kun se avoimuus ja kontrolli, niin niistä tulee se tuki. Et ei se kontrollikaan siinä silloin, kun me ollaan avoimia. Niin kyllä se tuki syntyy siitä. Ja sitten tässä, kun Päivikin puhui omassa esityksessään siitä, että meidän perheiden on luotettavaa omiin voimavarhoja itse, mutta myös meidän työntekijöiden, meillä täytyy aito uskomus siihen, että perhe oikeasti tietää parhaiten omat asiamme. Et me ei olla niitä asiantuntijoita ihmisten elämässä, vaan että jokainen meistä tietää omaa elämänsä asiat paremmin. Parhaiten. Ja siinä on se ei-tietämisen asenne ja epävarmuuden sietäminen. No sitten tämä, mikä oli aika mielenkiintoinen, kun meillä oli perhekurssit, niin semmoinen puolueiden maaperä, että siellä tulee semmoinen uudenlaisen tuntemuksen ja tuntemisen mahdollisuus, joka sitten lisää myös sitä semmoista luottamusta ja kotikäyntejä. Ja kyllä monet perheet sanoivat, että ei heillä ollut mitään merkitystä niillä sosiaalitoimen toimistossa käyneillä, että ne ei ollut heille merkityksellisiä. Menikö se nyt tuosta vai mistähän se? Näytäkö Annika mulle vielä sen, kun mä oon näin näköjään hassua, että en ymmärrä. Sekö se on? No, niin. No joo. Sitten
ihan tästä verkoston merkityksestä siinä systeemissä, niin sillä on hirveän iso merkitys. Me huomattiin sillä verkostolla, että sehän voi tukea, mutta se voi myös sillä olla ihan päinvastaista vaikutusta. Jos olet tuolla Hövelissä, Pernossa, Vansiossa siellä ruukannut istua ja olla ja sulla on ne kaverit siellä, niin ei se olekaan ihan helppoa sitten erota siitä porukasta. Ja silloin niin kuin jonkun kerran siellä on istunut itsekin nyt sitten perheiden kanssa istuttiin ja niiden kavereiden kanssa ja yritettiin puhua sen perheen niin kuin kavereiden kanssa ja käsitellä niitä asioita siellä. Mutta se on niin kuin tosi suuri merkitys sillä, että miten se muu verkosto, se systeemi, missä sä elät, niin kun ei ihmiset sillä lailla sitten yhtäkkiä, vaikka me viranomaiset kuin siellä, niin ei voi niin kuin tietenkin joku voi muuttaa ja vaihtaa paikkakuntaa ja sellainen, mutta kyllä se kuitenkin se verkosto siinä joku tukee tai sitten ei tue. Ja siinä oli perheterapia 3 viikon välein meidän projektissa, mutta kyllä semmoisilla yksittäisillä vanhempiin kohdistuneilla perheterapeuttisilla interventioilla, niin ei niillä ole kovin pysyviä muutoksia, jos ei tapahdu siinä verkostossa se muutos. Kun se on kuitenkin elettävä ja nämä projektit loppuu ja tämä niin kuin kanssakäyminen viranomaisten kanssa toivottavasti loppuu jossain vaiheessa, niin sä jatkat siellä, niin se on iso merkitys. Ja mä ajattelin, että tämä vertaisryhmä, niin sitä voisi ottaa tähän, koska se vertaisryhmä sillä oli hirveän iso merkitys. Ihmiset kuulivat toisten tarinoita ja se vertaisryhmä oli semmoinen, jossa ne pitivät niin kuin yhteyttä muulonkin ja tukivat toisiaan. Että vertaisryhmän työskentely tähän vois mun mielestä ihan tähän malliin ottaa. Että semmoisen positiivisen ylläpitämisessä niin oli näillä uusilla solmituilla sukulaissuhteilla ja tällä vertaisryhmällä iso merkitys. Sitten se verkosto pitää saada mukaan siihen keskusteluun. Niitä on turha käydä niitä keskusteluja, jos se verkosto ei ole mukana siinä, että heitä tarvitaan siihen. Ja vanhemmat tarvii paljon positiivista palautetta, he ovat hyvin vähän saaneet sitä. No sitten tämä oikeastaan tuossa päiväesityksessäkin tuli, niin me koettiin, että se sukupuun tekeminen avasi kyllä aivan erilaisia näkökulmia. Sieltä tuli aivan todella merkittäviä elämäntarinoita, semmoista narratiivista tarinallisuutta ja ihan uutta näkökulmaa siihen ja ymmärrystä, että miksi asiat on tällä tavalla kuin ne ovat. Sitä kautta myös tuli se vahvistus sille, että pitää laajentaa sitä, niitä mukana olevia, niitä verkoston jäseniä täytyy saada lisää mukaan sinne siihen työskentelyyn. Ja sitten se, että semmoinen tai kolmanteen sukupolveen, niin kuin, että miten suuri merkitys, että tässä oli 13 perhettä ja kaikilla heillä oli, niin kuin vanhemmilla itselläänkin oli joko sijoitus kodin ulkopuolelle tai lastensuojelu ja sitä edellisilläkin. Että se on niin kuin semmoinen ihan monen sukupolven asia. Ja sitten jotkut vanhemmat ovat niin tarvitsevia itse, heidän se lapsuus ja kehitys on ollut niin, että on niin tarvitsevia, että ei heistä oikeastaan niin pitkälläkään terapialla, niin heistä ei tule semmoisia vanhempia, jotka pystyvät tukemaan sitä oman lapsen kasvua ja kehitystä. Ja sen kyllä sitten havaitsee siinä, mutta, ja se on ikävää, mutta onneksi se ei ole niin, että tai se on harvinaisempaa. No sitten vähän tuosta struktuurista. Se moniammatillisuus ei sinänsä, että se ei ole niin kuin se vaan siellä pitäisi olla sitä moniäänisyyttä, sitä moninäkökulmaisuutta ja pitäisi pystyä tuomaan niitä näkökulmia esille ja myös sitä perheen näkökulmaa ja perheen eri jäsenten näkökulmaa. Et se on niin kuin tärkeää se, että siellä on se moninäkökulmaisuus ja me hyväksytään se ja arvostetaan sitä, että on erilaisia näkökulmia. Vaikka ne olisivat aivan erilaisia kuin minun näkökulmat, tai mä ajattelin, että mitä hulluja se puhuu, niin se voi olla, että se ei olekaan ihan hullua, vaan se on ihan semmoinen asia, mikä mun pitäisi kuulla ja miettiä, että mitä se tarkoittaa. Ja sitten kun tässä oli tämä yksikön keskustelu, niin tästä mä vähän haluaisin haastaa kyllä, että mä olisin sitä mieltä, että nämä keskustelut pitäisi käydä kaikki niin, että se perhe on mukana siellä. Ja ne
henkilöt. Se, että meillä on paljon semmoisia omia keskusteluja, niin se lähtee elämään ihan omaa elämäänsä ne keskustelut. Että mä tässä olisin kyllä aivan sitä mieltä, että niitä ei tarvitse niinkään paljon. Sitten työohjaus on eri asia, mä sanon siitä jonkun, mutta se pitäisi olla se keskustelu sellainen avoin. Ja kaikki, missä tehdään niin kuin perhettä koskevia päätöksiä ja muuta, niin perheen pitää olla mukana siinä. Ja sitten, jos ajattelee sitä työohjausta, niin tässä näköjään, niin sitten keskiössä pitäisi olla se oma toiminta, ne omat interventiot ja millä tavalla ne vaikuttavat. Meillä on sellainen jännä tapa kuitenkin, että me toistetaan niitä samoja niin kuin toimia ja toimenpiteitä, vaikka me on nähty, että ei ne toimi. Ja me pitää uskaltaa tehdä eri tavalla. Ja kokeilla sitä ja katsoa, toimiiko se. Ja kysyä koko ajan sitä palautetta perheeltä. Että mitä he ajattelee siitä. Mä olin tullut Oulusta ja yhdeltä perheisältä kysyin, että mitä. Niin hän sanoi, että eihän hän ymmärrä sun puheesta mitään. Vieläkin vähän kuuluu Oulun mure, vaikka ollut kohta 20 vuotta täällä. Joo. No niin, nyt ei ole enää monta minuuttia, mutta ei tarvitse ollakaan. Sitten tuosta henkilöstöstä mä vaan sen verran, että nyt varmaan nyt on enemmän kysymys semmoista asenteen muutoksesta. Ja se on kuitenkin prosessi, että se ei tapahdu ihan heti. Pitää tehdä sitä käytännön työtä. Ja kun tässä on, että lapset keskiössä, niin se on myös semmoinen, että meidän pitäisi niinku oikeasti niin meillä pitäisi olla niitä keinoja sen lapsen kuulemiseen. Että kyllä monesti lapset jää ihan sivusta katsojiksi. Me ei mennä sinne lattialle tai lastenhuoneeseen tai lasten kanssa leikkimään ja tutustumaan. Vaan että se on semmoinen, missä me tarvittaisiin kyllä opettelua, konttaamista ja olemista siellä niin ihan lapsen tasolla. No semmoinen kriittinen ajattelu siihen omaan työhön ja tämä avoimen dialogin koulutus. Me varmaan tarvittaisiin semmoinen vähän lyhempi, ei välttämättä tarvitse perheterapiakoulutusta, mutta meillä on tämmöinen kansallinen hanke, mielenterveysstrategia, oli tekemässä tänne niin kuin 12 kunnan alueelle ja siinä koulutettiin tämmöisen 2 vuoden perhetyön koulutus, se oli ihan hyvä, mutta tämä avoimen dialogin malli esimerkiksi on semmoinen mitä voisi olla tässä ihan hyvää. No joo, sitten siinä on sitä perhesuojelusta, mutta tässä se oli ja minuutit käytettiin. Kiitos.